Hyvää iltapäivää, hyvät terveydenhoitajat, sairaanhoitajat, lääkärit ja muut influenssarokotuksista kiinnostuneet. Ja tervetuloa tähän meidän webinaariin, jossa tänään puhutaan ajankohtaista influenssarokotuksista ja varsinkin kysytään sitä, että miksi influenssarokotukset pitäisi ottaa vakavasti. Minä olen ylilääkäri Hanna Nohynek THL:n infektiotautien torjunnasta ja rokotuksista yksiköstä, ja tätä esitystä ovat tehneet monet muut meillä työskentelevät ihmiset. Tässä on paljon vanhaa, mutta tässä on myöskin uutta. Uutena meidän uusi visuaalinen ilme rokotuskampanjalle, johon toivottavasti olette jo perehtyneet. Ja asiaa on paljon. Me ollaan varattu 1,5 tuntia. Ja voitte lähettää kysymyksiä tämän esityksen aikana joko sähköpostitse Niinalle, joka päivystää tuolla sähköpostin päässä, sekä puhelimen päässä 029-524-8959, ja otetaan näitä teidän kysymyksiä sitten tämän esityksen jälkeen. Esityksessä ajattelin puhua influenssasta vakavana tautina, miten rokote suojaa, kuinka turvallinen rokote on, kenelle ja mitä rokotteita annetaan, mitä uusi tartuntatautilaki merkitsee influenssarokottamiselle, varsinkin terveydenhuollon ammattilaisten näkökulmasta, mitä me tiedetään tulevasta influenssakaudesta ja sitten muutama sana rokotteiden jakelusta, viestinnästä ja kirjaamisesta. Ja sen jälkeen sitten sana on vapaa, eli otetaan teidän kysymykset. No, tämä on kysymys, johon te törmäätte paljon, että miksi mun tarttis suositella tätä influenssarokotteen ottamista. Ja vastaus siihen on se, että influenssa voi olla vakava tauti. Influenssa on hyvin monisyinen taudin kuvaltaan. Siihen liittyy tyypillisesti korkea kuume, jäsen- ja päänsäryt, voimakas sairauden tunne, yskä ja väsymys voi olla voimakkaita ja kestää useita viikkoja. Ja sitten tulee jälkitauteja, joita on keuhkokuumeet, korvatulehdukset, poskiontelon tulehdukset. Eikä sairaanhoitokaan ole harvinaista, varsinkaan imeväisillä ja iäkkäillä ihmisillä, joilla on erilaisia riskejä. Ja teho-osastoilla hoidetaan kymmeniä influenssapotilaita vuosittain. Iäkkäiden yleiskunto voi romahtaa niin, että he ei enää kykene itsenäiseen elämään omassa kodissaan influenssan sairastamisen jälkeen. Ja on paljon perussairauksia, esimerkiksi sydän- ja keuhkosairauksia, jotka voi pahentua niin paljon, että tauti johtaa jopa kuolemaan. On arvioitu, että noin 500 kuolemaa liittyy influenssaan vuosittain, ja tietysti riippuen sit siitä, että mikä influenssavirus kulloinkin jyllää, niin tuo kuoleman vaihteluväli voi olla jopa 1500 asti. Jos me katsotaan nyt sitten, että minkälaisia tauteja influenssa on aiheuttanut Suomessa. Turussa on tehty paljon pitkällistä tutkimusta, ja siellä influenssan komplikaatioista, niin influenssan sairastuneilla korvatulehduksia on ollut 40% alle 3-vuotiaista, 20% alle 13-vuotiaista. Ja keuhkokuumeitakin noin 3% alle 3-vuotiaista. Poskientolon tulehduksia noin 4% alle 13-vuotiaista. Ja kun sitten turkulaiset on katsoneet sairaalassa varmistetun influenssan vuoksi hoidettuja, niin nähtiin, että siellä tuon tutkimuksen aikana vuodesta 1988 vuoteen 2003, niin yhteensä 401 lasta hoidettiin sairaalassa, joista 1/10 joutui tehohoitoon ja 2 kuoli. Tämä on vain osoitus siitä, että ajatus siitä, että influenssa on nyt semmoinen lievä tauti, joka ei aiheuta ihmiselle suurtakaan ongelmaa, niin ainakaan suomalaisen datan valossa, niin näin ei suinkaan ole. No, jos me sitten kysytään, että kuinka paljon kaiken kaikkiaan influenssa aiheuttaa hengitystietulehduksista ja sairaalahoidoista, niin se on vaikeaa arvioida. Siihen tautitaakan arviointiin vaikuttaa se, että kuinka ihmiset hakeutuu hoitoon, otetaanko siellä hoitopaikasta näytteitä, joista voidaan se influenssa identifioida, minkälaiset on eri paikkakuntien lähetekäytännöt ja miten sitä tietoa sitten kerätään ja onko se tieto meillä käytettävissä, että me voidaan sitä sitten analysoida. Tässä on esimerkki tutkimuksesta influenssakaudella 2015-16 Tampereella, missä 65 vuotta täyttäneitä tutkittiin Taussissa ja Hatanpään sairaalassa 9 osastolla.
Ja siellä sitten influenssanäyte otettiin sairaalaan tulleilta sellaisilta, joilla mahdollisesti oli hengitystietulehdus tai yleisinfektion sopiva taudinkuva tai ylipäänsä tämmöinen yleistilan huononeminen. Ja voitiin ajatella, että siinä ehkä taustalla olisi influenssa. Ja tämmöisistä 65-vuotiaista ja sitä vanhemmista, niin joka kuudennella oli influenssa. Ja näistä 60% tunnistettiin hoidon vuoksi sairaalassa otetuista näytteistä. Mutta sitten, jos tätä erityistä tutkimusta ei olisi ollut, niin 40% kaikista niistä, joita influenssaa sairasti, niin ne olisi jäänyt havaitsematta, koska tämän vaan tutkimuksen vuoksi otetuista näytteistä, niin 40% näistä kaikista tunnistettiin. Ja niinpä tämä pistää vain niin kun hälytyskellot soimaan siinä mielessä, että monella influenssaa sairastavalla, niin se päädiagnoosi sairaalaan tullessa ei ole hengitystietulehdus tai influenssa, vaan se voi olla jotain ihan muuta. Ja siinä mielessä niin se tautitaakka, ellei sitä erityisesti ota selville, niin saattaa jäädä havaitsematta. Ja niinpä nämä arviot nyt sitten näiden tutkimusten perusteella menee sillä tavalla, että me sanotaan, että Suomessa vuosittain noin 23 000 mahdollisesti influenssaan liittyvää sairaalahoitojaksoa on, kun me tuolta hoitoilmoitusrekisteristä katsotaan sitten influenssaa ja keuhkokuumetta, kuumekouristusta, akuuttia hengitysvajausoireyhtymää. Ja tietysti eri ikäisillä niitä on vähän eri tavalla. Mutta taas muistutus siitä, että tuo varsinainen influenssadiagnoosi, niin se on vain pienellä osalla. Ja sitten kun me mietitään, että mikä tämä influenssan koko tautikirjo on, me tiedetään, että influenssa altistaa bakteeritaudeille ja niille komplikaatioille, joista juuri tuossa alussa oli puhetta. No, monet sitten sanoo, että okei, mulle ei ole tuommoisia riskejä, että mä oon terve, mä oon nuori, ei mulla ole mitään perustauteja. En mä sitä rokotetta tarvitse. Mutta jos me mietitään sitä, niin jokaisella meillä on lähipiirissä henkilöitä, jotka on vaarassa sairastua erityisen vakavaan influenssaan. Ja tämä on yksi hyvä syy rokottautua. Koska kaikki ei välttämättä voi saada riittävää suojaa rokottautumalla itse. Tämmöisiä on esimerkiksi ihan pienet vauvat, alle 6-kuukautiset, iäkkäät, ne joilla on sairautensa tai hoidon vuoksi alentunut vastustuskyky tai raskaana olevat. Ja tärkeää on myöskin tietää, että tartunnan saanut voi olla oireeton tai lieväoireinen itse tietämättään ja sitten tartuttaa sitä infektiota muille. Ja tietysti raskaana oleva rokotettu voi suojata myös jo syntyvää vauvaa sillä omalla rokottamisella. Ja me terveydenhuollon, sosiaalihuollon ammattilaiset, me ollaan avainasemassa, koska me hoidetaan herkästi haavoittuvia potilaita ja asiakkaita, ja silloin meidän oma suojausvastuu korostuu. Influenssarokotteen aikaansaamasta laumaimmuniteetista on näyttöä. Tosin terveydenhuollossa sitä on vaikea tutkia sen vuoksi, että potilaiden alttius vaihtelee. Suurin osa potilaista on rokotettuja, mutta että sitten ne potilaathan on siellä sairaalassa tai hoitokodissa, jossa käy paljon vierailijoita ja muita potilaita. Ja silloin kun tehdään tämmöisiä havainnoivia tutkimuksia, niin on vaikea sulkea pois sitä mahdollisuutta, miten nämä muut sinne sairaalaan tai hoitopaikkaan tulevat, mitä he tuo mukanansa. Mutta se näyttö, mikä meillä on, se on riittävän hyvä, jotta me voidaan sitten ajatella, että kannattaa rokottautua lähipiirinsäkin vuoksi. Ja jos me ajatellaan sitä oireettomuutta, tutkimukset on osoittaneet, että tämä viruserityksen ajoitus on jo vuorokautta ennen niitä omia oireiden alkamista, jolloin vaikka kuinka haluaisit niin kuin hengityssuojamilla tai muilla säästää lähipiiriäsi, niin se ei onnistu täydellisesti juuri tästä syystä, että olet tartuttava jo ennen kuin sinulla itselläsi on oireita. Ja niinpä tämä periaate suojaa itseäsi ja läheisiäsi, niin se on hirveän tärkeä. Ja tässä kaaviokuvassa näet tuon laumasuojan periaatteen, se, että tulee tartunta rokottamattomalle,
hän pystyy tartuttamaan muita ympärillä oleviaan, noilla vihreillä merkatut ne, jotka ei ole saaneet rokotetta, ja nämä taas edelleen sairastuu tai on oireettomia ja levittää sitä tartuntaa eteenpäin. Mutta jos on rokotettu, niin silloin suurella todennäköisyydellä niin ei levitä sitä tautia eteenpäin, ja silloin rokottamattomien ympäristössä, rokotettujen ympäristössä rokottamattomat säilyy suojassa. Ja nämä on tärkeitä periaatteita ymmärtää, minkä vuoksi me halutaan, että ne, jotka pystyy muodostamaan hyvää suojaa rokotteelle, niin ne rokottautuisi, jotta sitten sellaiset taas, jotka ei muodosta niin hyvää suojaa, jotka on haavoittuvaisia, niin olisi meidän turvamuurin suojissa. Paljon on kysytty sitä, että miksi pitää ottaa influenssarokote joka vuosi. Ja tämä johtuu siitä, että influenssavirus on hyvin muuntautumiskykyinen. Se muuntuu jatkuvasti ja rokotteen rakenteen ja koostumuksen on pysyttävä siten sen evoluution perässä. Influenssavirukselle on tyypillistä se, että joskus se muuntautuminen on niin suurta, että syntyy ihan täysin uudenlainen virus ja silloin sillä on mahdollisuudet pandemiaan. Ja pandemian historioista me tiedetään, viimeisin pandemia meillä oli 2009, kun toi H1N1-virus, sikainfluenssavirus, vallotti maailman. Ja sen jälkeen se on jäänyt maailmalle kiertämään. Ja meidän nykyisessäkin rokotteessa niin on komponentti, joka siltä suojaa. Mutta tämä on aika moista kilpajuoksua, että jos katsoo näitä influenssarokoteviruksia vuodesta 2009 vuoteen 2018, se suositus, mikä maailman terveysjärjestö pohjoiselle pallonpuoliskolle on vuosittain antanut, niin näette punaisella kaikki ne viruskomponentit, jotka on edellisestä vuodesta jouduttu muuttamaan. Ja näette, että hyvin harvoin siellä on sellaista influenssakautta, etteikö jotain noista viruskomponentista kolmevalenttisessa rokotteessa olisi jouduttu muuttamaan. Esimerkiksi tälle tulevalle kaudelle niin se H1N1-komponentti on nyt muutettu. H3N2 pysyy samana ja B-viruskomponentti pysyy samana. Influenssarokotteita on monenlaisia. Tässä kaavakuvassa näette, miten rakenteeltaan ne eroaa toinen toisistaan. On elävää, heikennettyä, kylmäadaptoitua virusta, joka on tämä nenäsumuterokote. On inaktivoitua koko virusta sisältäviä rokotteita, on niin sanottuja subunit-rokotteita, jotka sisältää puhdistettuja pintaproteiineja, sitten on tämmöisiä hajotettuja kokoviruksia, split-viruksia, ja sitten on näitä adjuvantillisia virusrokotteita. Näistä kansallisessa ohjelmassa me käytetään erityisesti tätä puhdistettua pintaproteiinia sisältäviä rokotteita. Ohjelmaan on valittu Influvac ja Agrippal, kaikille yli 6-kuukautisille, ja sitten on 2-vuotiaille tämä elävä heikennetty nenäsumuterokote Fluence Tetra. Tullaan näihin kohta myöhemmin, mutta että tässä näette niin kuin se koko kirjo, minkälaisia rokotteita kaiken kaikkiaan meillä on olemassa. Ja kaudelle 2017-2018 siis noin H3N2 ja B-virus on ennallaan ja H1N1 on muutettu. No, ottaako näitä rokotteita sitten kukaan? Meiltä on usein kysytty, että minkälainen se rokotuskattavuus on. Ja nyt kiitos valtakunnan sen rokotusrekisterin, joka perustuu niihin merkintöihin, mitä te teette rokotuksen annettua, niin me ollaan voitu laskea näitä kattavuuslukemia. Ja näette tuolla vasemmalla paneelilla pikkulapset 6-35 kuukautta, niin heillä rokotuskattavuus menneellä kaudella oli niinkin hyvä kuin 24%. Ja sitten jos me katsotaan näitä aikuisia ikäihmisiä 65 vuotta ja sitä vanhempia, näette, että sielläkin on kivuttu pikkuhiljaa korkeammalle ja viime kaudella se oli 47%. Minkä vuoksi mä en pysty näyttämään teille tuosta välistä teidän ikäisten aikuisten rokotuskattavuuksia, johtuu siitä, että iso osa aikuisten rokotuksista annetaan työterveyshuollossa ja sieltä ne kirjaukset ei vielä valtakunnalliseen rokotusrekisteriin siirry luotettavasti, jotta niitä voisi näyttää. Mutta että hyvä nouseva trendi tässä on ja toivottavasti se jatkuu myöskin tulevalla kaudella. Mutta on siellä murheenkryynejäkin. Jos me katsotaan tätä alueellista eroja influenssarokotuskattavuuksissa, niin näette vasemmalla on kartta pikkulapsista,
Ja kyllä siellä on alueita, joissa kattavuus on aika surkeen huonoa. Ja myöskin ikäihmisillä niin on paljon toivomisen varaa. Minkä vuoksi läntinen Suomi on jonkin verran erilainen kuin itäinen Suomi, emme täysin ymmärrä, mutta että tutkimukset on käynnissä, jotta ymmärrettäisiin ihmisten käsityksiä siitä, että minkä vuoksi haluaa tai ei halua influenssarokotuksia. Mutta aina kun te katsotte näitä karttoja, joihin te pääsette tuolta linkin kautta, niin muistakaa, että siellä on mukana myöskin tiedon siirtymisen ongelmia johtuen just näistä merkinnöistä. Tullaan niihin merkintöihin myöhemmin, mutta että ennen kuin omalta kohdaltanne ihan täysin kuittaatte, että kattavuudet on näin huonoja, niin tarkistakaa ja kertokaa meille sitten, että onko juuri teidän kunnassanne sitten kuitenkin tilanne parempi kuin mitä tämä kartta nyt näyttää olevan. Mutta jos mietitään sitä, että miksi jotkut vastustaa rokottamista, ei halua influenssarokotetta, niitä syitä on monia. Ja mä oon listannut niitä tähän, en ollenkaan sillä tavalla, että mikä niistä olisi tärkein tai vähemmän tärkeä, mutta kyllä haittavaikutusten pelko nousee sieltä aina. Ja nousee myöskin se, että sen ehkäisevän taudin, eli tässä tapauksessa influenssan tautitaakkaa ja influenssaan liittyviä riskejä ei tunneta riittävästi. Myöskin epäilyä herättää rokotteiden suojateho, joka influenssan kohdalta on ongelmallinen. Rokotteiden koostumus, varsinkin apuaineet, epäilyttää ja tämä osittain heijastuu sitten siihen haittavaikutusten pelkoon. On esitetty myöskin epäluottamusta viranomaiseen, että voiko viranomaisten suosituksiin luottaa. Ja se on kapitteli erikseen, johon ei tässä esityksessä vielä oikein ehditä. Ja sitten on tietysti luottamus omaan rokotuskriittiseen viiteryhmään. Puhutaan siitä, että jokainen elää omassa kuplassaan ja varmasti influenssarokottamisessa tässä on myöskin kysymys. Ja sitten on maailmankatsomuksellisia syitä, erilaisia luonnollisen elämäntavan puolustajia ja arvostajia. Ja kaikki nämä syyt yhdessä ja erikseen vaikuttaa sitten siihen, että kuka päättää ottaa influenssarokotteen, kuka ei. Mutta niin kuin sanoin, niin tutkimusta THL tästä tekee ja toivottavasti teille pystyn antamaan paremmin näyttöpohjaisia vastauksia tulevaisuudessa. No, yritetään vastata näihin kysymyksiin, koska niitä te omassa vastaanotossanne varmasti kohtaatte. Ja yksi niistä on tämä, että onko se influenssarokote edes ylipäänsä tehokas, kandeeksi mun ottaa sitä. Ja mun vastaus on, että influenssarokotteen suojatehossa on toivomisen varaa, mutta se on tällä hetkellä paras mahdollinen suoja influenssaa vastaan. Mitkään maskit tai mitkään elämäntapa, hunajan juomiset, muut tämmöiset, niin ei niillä päästä samaan suojatehoon kuin rokottamisella. Suomessa influenssarokotteen tehoa on tutkittu eri tavoin. Rekistereitä yhdistämällä me ollaan voitu vastata näihin kysymyksiin vuodesta 2012 lähtien, ja siinä me käytetään rokotusrekisteriä, tartuntatautirekisteriä, väestörekisteriä, avohilmoja ja syntymärekisteriä. Sitten me ollaan tehty myöskin havainnoivin tapausverkkotutkimuksin tätä työtä, ja tässä juuri mainitsemani Tampereen sairaalatutkimus 65 vuotta täyttäneillä, joita tälläkin kaudella tehdään, niin antaa hyvin vastauksia. Ja sitten on näitä erilaisia havainnoivia seurantatutkimuksia, joista esimerkki on myöskin Tampereella tehty pandemian rokotteen tehotutkimus tai nämä Turun yliopiston seurantatutkimukset lapsilla. Eli tietoa kyllä hyvin paljon on, joka siihen haluaa tutustua. Otan tästä meidän rekisterin yhdistämiseen perustavasta tutkimuksesta esimerkin. Ja jos katsotaan näitä pienempiä lapsia, näette, että yläakselilla tuolla on se rokotusten vaikuttavuus, eli kuinka iso prosentti rokotetuista on ollut suojassa. Ja näette, että se suojateho vaihtelee kaudesta toiseen. Hyvänä kautena yli 50% ja sitten huonompana kautena sitten lähempänä 40%. Ikäihmisillä tämä vaihtelu on vielä suurempaa. Ja tähän, niin kuin pienilläkin lapsilla, vaikuttaa se, että mikä virus on ollut kiertämässä. Silloin, kun teho on ollut hirveän hyvä, että yksi kahdesta rokotetusta on säilynyt ilman influenssaa,
sairastumista, niin on ollut nimenomaan semmoisella kausilla, kun tämä sika-influenssajohdannainen on kiertänyt. Ja sitten taas, kun puhutaan tämmöisestä huonommasta vuodesta, missä on suboptimaalinen teho, niin nämä on tyypillisesti ikäihmisillä tämä H3N2-viruksen, josta me tiedetään, että vanhemmat ihmiset muodostaa huonosti vasta-ainesuojaa sitä vastaan. Eli tässä taas rokotteen teho riippuu pitkälti siitä, ketä rokotetaan, minkälainen virus kiertää, kuinka hyvin se virus vastaa sitten sitä rokotteeseen valittua virusta. Mutta viesti on se, kun puhutaan terveistä aikuisista, että jopa 80 laboratoriovarmistetusta influenssasta on estettävissä rokotteella silloin, kun terveitä aikuisia rokotetaan. Ja tämä taas lisää niin kuin sitä meidän vastuuta omasta rokottamisesta ja omasta rokotesuojasta, jotta me voidaan sitten suojella noita hauraita vanhuksia ja sairaita ihmisiä, jotka ei välttämättä muodosta niin hyvää suojaa. Sitten jos miettii sitä, että jos se suojateho ei ole ihan lähellä 100% tai lähellä 50%, niin kuitenkin johtuen siitä, että tauti on niin yleinen ja tautitaakka on niin suuri, niin vähemmänkin optimaalisesta rokotteesta on suuri hyöty. Jos ajatellaan, että influenssaan sairastuu Suomessa vuosittain noin 500 000 ihmistä, 5-15% aikuisista ja 20% lapsista, sen lisäksi on vielä näitä, jotka saa oireettomana sen tartunnan ja tartuttaa eteenpäin, niin tällä rokotteella pystytään estämään paljon kuumepäiviä, töistä poissaolopäiviä, antibioottikuureja, sairaalapäiviä, tehohoitoja, laitokseen kroonisesti joutumista. Ja nämä kaikki on hirveän tärkeitä asioita silloin, kun me mietitään, että miksi se rokote pitäisi ottaa, vaikkakaan se match ei välttämättä olisi paras mahdollinen. Eli puhutaan tämmöisestä absoluuttisesta tautivähenemästä, ja se on suuri influenssarokotteen kohdalla silloinkin, kun teho on suboptimaalinen. No, toinen kysymys, johon te joudutte tuon suojatehon vuoksi vastaamaan, on, että onko se rokote ylipäänsä edes turvallinen, uskallaks mä ottaa sitä, kandeeks mun ottaa se, kun mä pelkään sitä niin. Ja kaiken sen tiedon valossa, mitä meillä tällä hetkellä on influenssarokotteesta, siitä lähtien, kun 70-luvun lopulla niitä on käytetty, on, että influenssarokote on turvallinen. Mitä me tiedetään siitä on, että ohimenevät reaktiot on yleisiä, pistokohdan kipua, punotusta, turvotusta on 1/4 rokotetuista, kuumetta pienillä lapsilla 1/10 helposti tulee, ja erityisesti kuumeen yhteydessä voidaan nähdä pienillä lapsilla ihoreaktioita. Mutta vakavat haitat on harvinaisia. Sellaisia on ohimenevät niveltulehdukset, verihiutaleiden laskut, erilaiset neurologiset haitat. Tarkistin ja anafylaksia, tämmöinen vakava allerginen reaktio, niin 1/500 000 annetusta annoksesta. Ja tarkistin näitä tietoja nyt, mitä viime kaudella, minkälaisia haittaepäilyilmoituksia on ilmoitettu, niin 132 haittaepäilyä terveydenhuollon ammattilaiset tai kansalaiset itse oli ilmoittaneet lääkeviranomaiselle. Näistä 18 oli vakavia, ja lähinnä juuri näitä, mitä tuossa ylhäällä luettelin. Ja tästä haittailmoituksesta ja haittaseurannan peruselementeistä, niin niistä teille, jotka ette ole jo kuulleet, niin työnjakohan on tartuntatautilain myötä muuttunut maaliskuussa tätä vuotta, jolloin tämän mahdollisen haitan havaitseminen, se kuuluu lääkeviranomaiselle eli Fimealle Suomessa. Tästä puhutaan nimellä signaalin detektio, eli nämä teidän haittaepäilyt, ne on niin sanottuja signaaleja. Niiden pohjalta syntyy se hypoteesi, että mistä voisi olla kysymys, onko syy-seuraussuhteesta mahdollisesti kysymys vai ei. Ja tätä Fimea seuraa näillä haittavaikutusilmoituksilla, joista Fimean sivulta saatte hyvin ohjeistusta.
Ja sitten jos tämmöinen uusi signaali on nähty, tai että tavallisia signaaleja on paljon enemmän kuin mitä odotusarvo antaa odottaa, niin silloin haittaepäilyn tarkempi tutkimus on se, mitä THL tekee. Ja silloin me puhutaan hypoteesin testauksesta, validaatiosta, johon on sitten erilaisia epidemiologisia tutkimusmenetelmiä olemassa. Se ei kuulu tämän luennon aiheeseen, mutta teidän on vain hyvä tietää, miten tämä työnjako menee ja miten tätä turvallisuutta Suomessa seurataan. Yksi sellainen haittaepäily on se, että influenssarokote aloittaisi infektiokierteen ja aiheuttaisi flunssan, mutta tästä ei ole mitään näyttöä tieteessä. Pian rokotuksen jälkeen saattaa tulla ohimeneviä flunssan kaltaisia oireita. Se ei ole tauti, vaan se on rokotteen toivottuun vaikutukseen liittyvä ilmiö. Elimistö reagoi siihen rokotteeseen ja alkaa muodostaa vasta-aineita. Ja kun se influenssarokote annetaan yleensä syystalvella, niin silloinhan kiertää yli 200 erilaista muutakin hengitystien virusta yksi toisensa jälkeen. Ja on hyvin suuri todennäköisyys, että ajallisesti influenssarokottamisen jälkeen niin kohtaa tämmöisen hengitystien viruksen ja sairastuu siihen. Jos henkilö on mistä tahansa syystä altis saamaan infektiokierteen, niin se todennäköisimmin tulee juuri silloin infektiokauden alussa, jolloin influenssarokotteita annetaan. No sitten on kysytty myöskin sitä, että onko pakko ottaa rokote joka vuosi ja eikö se heikennä immuunipuolustusta. Ja tästä on paljon puhuttu sekä kansan että tieteentekijöiden keskuudessa. Ja edeltävä influenssarokote saattaa tilanteesta riippuen vaikuttaa myöhemmän rokotteen tehoon. Tämä tiedetään kyllä. Toistorokotteiden vaikutusta on tutkittu jo 70-luvulta lähtien, jolloin tämmöinen epäily heräsi. On epäilty, että kausi-influenssarokotteen tehokkuus laskee tai jopa häviää, kun rokotteita annetaan toistuvasti, mutta tulokset näistä tutkimuksista ei ole mitenkään yhteneväisiä. Toisissa tutkimuksissa aikaisempi rokotus päinvastoin on jopa lisännyt myöhemmän rokotteen tehokkuutta. Selitys on tämmöinen antigeenietäisyyshypoteesi, että edeltävän rokotteen vaikutus riippuisi peräkkäisten rokotteiden samankaltaisuudesta keskenään ja niiden suhteesta kiertäviin viruksiin. Mutta toisaalta myöskin luonnolliseen immunisoitumiseen on arveltu voivan vaikuttaa tähän. Maailman terveysjärjestö ja tutkijayhteisö on määritellyt tämän kysymyksen tärkeäksi tutkimusaiheeksi ja tutkimus edelleen jatkuu. Myös me toivottavasti voidaan tehdä sitä täällä Suomessa terveydenhuollon ammattilaisten keskuudessa. Mutta johtopäätös tällä hetkellä WHO:lla, lääkeviranomaisilla ja kansanterveyttä ohjaavilla viranomaisilla on se, että valtaosa näistä tutkimuksista se tautiriski on suurin kokonaan rokottamattomilla, ja tämä tukee sitä, että meidän tulee rokottautua eikä jättäytyä rokotesuojan ulkopuolelle. No, mitä rokotteita meillä nyt sit markkinoilla tänä vuonna on käyttää arsenaalissa? Kansallisessa ohjelmassa tullaan käyttämään Agrippaalia, Fluence Tetraa ja Influvaccia. Yksityismarkkinoilla apteekista saatavilla on Vaxigrip Tetra. Kenelle näitä nyt sitten annetaan? Kansallisessa ohjelmassa pistettäviä voi antaa kaikille 6 kuukautta täyttäneille ja nenäsumutetta annetaan 2-vuotiaille. Ja näistä te löydätte sieltä meidän rokottamisen sivustolta tarkat ohjeet. Semmoinen, mitä paljon on kysytty, että montako annosta tarvitaan. Kaikille muille annetaan 1 annos, paitsi alle 9-vuotiaille lapsille silloin, jos he ei ole aikaisemmin saaneet influenssarokotusta, niin silloin 2 annosta pistettävää annetaan ja väli on 4 viikkoa tai enemmän. Ja jos lapsi on saanut vain 1 annoksen pistettävää aikaisemmilla kausilla, niin sitten hän tarvitsee 2 annosta tällä kertaa. Ja jos hän aiemmin on saanut yhteensä 2 annosta mitä tahansa influenssarokotetta tai 1 annoksen nenäsumutetta, niin riittää hänelle nyt antaa tuo 1 annos. Nenäsumuterokotteen kohdalla niin on lähdetty siitä, että 1 annos riittää. Toisesta annoksesta ei saada kovin paljon tehon lisää, että se olisi kannattavaa. No, miten tehdään sitten allergisten kanssa ja miten tietysti se allergia määritellään? Tämä on aika kirjava kenttä, mutta että influenssarokotteet on hyvin turvallisia
ja se pistettävä rokote voi antaa lähes kaikille. Kananmunan ovalbumiinijäämät, ne mitataan nanogrammoissa, niin, ja rokotetta voidaan antaa kananmunalle allergisille yleensä aivan normaalisti. Eikä formaldehyidi allergiakaan estä rokottamista. Mutta jos ihminen on aikaisemmasta influenssarokotteesta saanut anafylaktisen reaktion, niin silloin rokotetta ei anneta, silloin rokote on kontraindisoitu. No keille kaikille sitten kuuluu saada maksuton influenssarokote osana meidän kansallista rokotusohjelmaa? Indikaatiot on oleellisesti samanlaiset kuin edellisellä kaudella ja ne on listattu tässä. Eli sen rokotteen saa maksutta ne, joiden terveydelle influenssa aiheuttaa oleellisen uhan tai joiden terveydelle influenssarokotuksesta on merkittävää hyötyä. Ja ne on ennen kaikkea sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstö, raskaana olevat naiset, kaikki 65 vuotta täyttäneet, pikkulapset 6-35 kuukauteen, sairautensa tai hoitonsa vuoksi riskiryhmiin kuuluvat, varusmiespalvelukseen astuvat miehet, vapaaehtoisen asepalvelukseen astuvat naiset ja lääkealan asiakaspalveluksessa oleva henkilökunta. Miksi mä oon laittanut harmaalla tämän vakavalle influenssalle alttiiden henkilöiden lähipiirin, vaikka me ollaan aikaisempina vuosina sitä paljon rummutettu, johtuu siitä, että tämä suositusindikaatio ei ole tällä hetkellä asetuksessa. Me ollaan käytetty sitä sen vuoksi, että joka vuosi on satoja tuhansia influenssa-annoksia jäänyt hävikkiin ja silloin ja kun rokotuskattavuus on ollut kohtuullisen alhainen, niin tätä on käytetty tsemppaamaan, että ne, jotka rokotteen haluaisi, niin voisivat sen sitten käydä ottamassa, jos haluavat omaa altista lähipiiriänsä suojata. Mutta koska me ei olla kaikille Suomen kansalaisille rokotetta hankittu tänäkään kautena, niin tämän lähipiirisuosituksen kanssa se on ongelmallinen. Ei ainakaan heti pidä lähteä näitä ihmisiä rokottamaan, vaan että ollaan varmoja, että nämä, jotka asetuksessa ollaan mainittu, keiden kuuluu saada rokote, niin he saisivat. Ja jos sitten näyttää siltä, että rokotetta jää paljon kansallisesta ohjelmasta jäljelle, niin silloin voidaan keskittyä tuohon lähipiiriinkin. No, sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstön kohdalla niin heille uusi tartuntatautilaki tulee merkitsemään muutoksia. Jos ette ole vielä perehtyneet itse lakiin, niin tuolla Finlexistä sen löydätte. Se on hyvää iltalukemista. Ja sieltä nostaisin teidän huomion kohteeksi pykälä 45, jossa puhutaan työntekijöiden rokotuksista. Työturvallisuuslain mukaanhan työnantaja on velvollinen huolehtimaan työntekijöiden terveydestä ja turvallisuudesta. Ja työnantaja kustantaa työntekijöille ne rokotukset, joilla työntekijä suojataan työstä johtuvilta vaaroilta, ja työntekijälle nämä annetaan työnantajan järjestämässä työterveyshuollossa. Ja työharjoitteluun menevät opiskelijat, niin heistä huolehtii opiskeluterveydenhuolto. Näistä on tulossa sitten erikseen vielä näiden opiskelijoiden terveydenhuollosta niin lokakuusta oma webinaarinsa. Ei käytetä siihen sen enempää aikaa nyt. Mutta siellä pykälässä 48 sitten puhutaan työntekijän ja opiskelijan rokotussuojasta potilaiden suojaamiseksi, eli nyt on potilasturvallisuudesta kysymys. Ja siellä sanotaan, että tartuntatautien vakaville seurauksille alttiiden parissa työskentelevällä tulee olla rokotuksen tai sairastetun taudin antama suoja tuhkarokkoa ja vesirokkoa vastaan, rokotuksen antama suoja influenssaa vastaan ja imeväisikäisillä rokotuksen antama suoja hinkuyskää vastaan. Silloin kun tätä lakia laadittiin, niin siellä lakia työstäessä näihin ryhmiksi, joita ajateltiin erityisesti, niin oli ne, joiden puolustuskyky on heikentynyt sairauden tai hoidon takia, tai joka oli imeväinen tai 65 vuotta täyttänyt tai raskaana oleva. Näitä ajatellaan tässä, kun mietitään sitä potilasturvallisuutta. Tämä laki astuu voimaan tämän pykälän 48 osalta maaliskuussa 2018, joka on vielä influenssakautta. Tällä hetkellähän me eletään niin sanottua siirtymäaikaa, jolloin sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköiden johdon tulee määrittää ne asiakas- ja potilastilat, joissa hoidetaan näitä lääketieteellisesti arvioituna tartuntataudin vakaville seurauksille alttiita asiakkaita ja potilaita.
Ja tässä työssä toimipisteen johdot tulee käyttämään apunaan tartuntatautien torjunnan ammattilaisia. Ja sitten maaliskuun alusta 2018 niin näissä tiloissa työskentelyn saa käyttää vain erityisestä syystä henkilöä, jolla on puutteellinen suoja. No miksi sitten sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille ajatellaan, että pitäisi influenssarokotuksia antaa, niin se johtuu todellakin siitä, että terveydenhuollon toimipisteissä hoidetaan tarttuvia tauteja sairastavia. Ja tämähän altistaa näille tartunnoille influenssa mukaan lukien henkilökunnan ja muut potilaat, asiakkaat ja näiden perheenjäsenet, sukulaiset, ystävät, tuttavat, koulukaverit niin edelleen. Eli tässä on kysymys tässä laissa potilasturvallisuus ja työturvallisuus. Ja toivoisin, että te mietitte näitä asioita jo nyt tämän tulevan influenssakauden alussa ja rokottautuessanne, jotta oltaisiin sitten valmiita, kun tuo laki astuu voimaan maaliskuussa 2018. Miksi sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille influenssarokotus? Niitä perusteita oli tuossa alussa jo paljon tautitaakasta, rokotteiden tehosta, mutta tässä on kainulaisen ja ruotsalaisen erinomaisen hyvistä tutkimuksista, joissa he on pystyneet osoittamaan suomalaisissa olosuhteissa terveydenkeskuksen vuodeosastolla tai yksityisissä vanhainkodeissa tai palvelukeskusten vuodeosastoilla, että näissä sairaalaperäisissä ja hoitokotiperäisissä epidemioissa potilaiden sairastavuus vaihtelee jopa 50% ja henkilökunnan jopa 59%. Eli kun joku tuo influenssan vuodeosastolle tai hoitokotiin, niin se leviää siellä tehokkaasti. Ja jos ei rokotesuojasta pidetä huolta, niin silloin me saadaan reiluja epidemioita, joiden seuraamukset voi olla elämää uhkaavia. No, moni teistä sitten sanoo, että miksi tätä pajatusta pidetään ja teitä ärsyttää, kun melkein pakotetaan ottamaan rokote, mutta että muistuttaisin kuitenkin siitä, että Suomessa ei ole rokotuspakkoa. Me ajatellaan tätä asiaa potilassuojan ja työntekijän oman suojan kautta. Ja olennaista tässä on se, että teillä on riittävä tieto taudin vakavuudesta ja yleisyydestä. Ja että te punnitsette niitä rokottamisen hyötyjä ja mahdollisten vähäisten riskejä. Ja että te keskustelette avoimesti näistä teidän oikeuksista, potilaiden oikeuksista ja vastuullisuudesta. Ja mietitte sitä teidän oman ja potilasturvallisuuden kautta. Juristit on hyvä ottaa tähän keskusteluun mukaan. Ja tätä asiaa tullaan puimaan ensi viikolla Tehyn ja Terveydenhoitajaliiton webinaarien yhteydessä, johon ne teistä, jotka on tästä erityisesti kiinnostuneita, niin voitte sinne ottaa osaa. Linkkejä niihin tilaisuuksiin mulla ei tässä ole, mutta että haulla ne varmaankin löydätte. No, koska sitten täytyisi rokottautua, koska se epidemia oikein alkaa, meiltä usein kysytään ja Niina Ikoselta kysytään, että mitä hänen kristallipallonsa sanoo. Mitä me tiedetään tulevasta influenssakaudesta ja minkälaista suojatehoa me voitaisiin odottaa, että näillä meidän kansallisessa ohjelmassa olevilla rokotteilla voidaan odottaa. Tässä on influenssatilanne maailmalla nyt hiukan aina jälkijättöisenä, koska ennen kuin tiedot saadaan maailman terveysjärjestölle, niin siinä muutama päivä ja viikko kuluu. Mutta että tässä te näette, miten eteläisellä pallonpuoliskolla influenssatyyppejä ollaan nähty. Ja riippuen vähän nyt sitten, missä maanosassa ollaan ja millä mantereella ollaan, niin kyllä siellä jokaista influenssaa, A-ta, H1, N1, H3, N2 ja B-tä pyörii. Mikä näistä sitten tulee meille tänne Suomeen, sitä on hirveän vaikea sanoa, mutta että varmaa on se, että joku näistä tai useampikin näistä todennäköisesti tulee. Tuolla www.influenssa.fi-sivustolla, missä on ajantasainen influenssakatsaus, sieltä te voitte seurata tätä influenssaepidemian kehittymistä Suomessa. Siellä on pikaraportteja, siellä on influenssarokottamisen raportteja,
Siellä on Euroopan tilannetta, siellä on maailman tilannetta ja siellä on myöskin meidän edellisen kauden seurantaraportit. Tämä on teille semmoinen tärkeä tietolähde. Jos teidän paikallislehti kysyy teiltä, että mitenkä nyt Suomessa on, niin menkää tuonne sivustolle, tutustukaa mitä kaikkea materiaalia siellä on ja hyödyntäkää sitä omissa potilas-, asiakas- ja mediakontakteissa. Ja sieltä todella löytyy ihan ajantasaisesti, yritetään sitä viikoittain, joskus jopa päivittäin pitää ajantasalla, niin ja jos sieltä jotain oleellista teidän mielestä ei löydy, niin mielellään otetaan kehittämisehdotuksia vastaan, joko minulle tai Niina Ikoselle. Pyritään tekemään siitä sellainen yhteinen työkalu, että influenssan kanssa pärjätään. No koska ne rokotteet sitten tulee teille sinne? Sitäkin meiltä on paljon kysytty, että miksei ne voi tulla aikaisemmin. Tässä tuonkin teille THL-lääketukkukaupan terveiset influenssarokotteista ja niiden jakelusta. Tähän menee käytännössä niin, että THL toimittaa kansallisen rokotusohjelman influenssarokotteet maksutta kunnan tai kuntayhtymän sairaala-apteekkiin tai lääkekeskukseen. Ja sitten kunnan tai kuntayhtymän tulisi ilmoittaa rokotteiden toimituspaikat sinne sairaala-apteekeille tai lääkekeskuksille. Ja jakeluun liittyvien kulujen korvaamisesta sovitaan paikallisesti. Siihen meillä ei ole käskynvaltaa täällä. Mutta se käskyvalta meillä on, että kansallisen rokotusohjelman rokotteita saa käyttää vain ohjelman mukaisiin rokotuksiin, eli niihin suosituksiin, joita tuolla ylempänä otin esille. Mistä te saatte lisätietoa? Taas meidän rokottaminen sivustolla. Sieltä löytyy nämä käytännön ohjeet rokotteiden käsittelystä, rokotusten järjestämisessä huomioistavista asioista, kirjaamisista, influenssarokotusta kysyttävistä, joita tämänkin session jälkeen niin laitetaan ajan tasalle, että kaikki ne kysymykset, mitä toivottavasti teiltä tässä saadaan, niin vastataan ne sinne ja niistä tulee kaikille yhteistä omaisuutta. Ja sitten siellä on näiden eri ryhmien rokotuksista, allergisista ja neurologisista sairauksia sairastavien rokotuksista. Meiltä on paljon kysytty tätä maksuttomuutta, saako kunta ulkoistaa influenssarokottamisen jollekin yksityiselle palveluntarjoajalle, kyllä saa, mutta siinä on tietty periaate, mitä pitää kunnioittaa. Eli kansallisen rokotusohjelman mukaisen influenssarokotuksen on oltava aina maksuton sille saajalle. Siitä rokotteesta tai siitä vastaanottokäynnistä tai siitä kirjaamisesta tai siitä tiedon siirrosta kantaan ei saa periä maksua rokotettavalta. Rokotusjärjestelyt toki toivotaan, että ne on mahdollisimman joustavia, että ei pelkkiä yksittäisiä rokottopäiviä tai muutamaa viikon jaksoa, koska ihmiset ei välttämättä silloin aina ehdi. Teillä on erilaisia luovia ratkaisuja siitä, miten rokottaminen voidaan järjestää ja mahdollisimman matala olisi se kynnys sitten rokotettavalle. Ja siihen rokottamiseen kannattaa resurssoida, koska se vähentää sitten kunnan tautitaakkaa influenssakaudella, ettei jouduttaisi samanlaiseen tilanteeseen, kuten viime kaudella esimerkiksi oltiin silloin joulun ja uuden vuoden paikkeilla. Sitten kannattaa muistaa se, että tuo nenäsumuterokote, se, koska se on elävä heikennetty rokote, niin se on hyvin lämpöherkkä. Että tämmöisiin joukkorokotustyyppisiin järjestelyihin, niin sinne sitä ei ole hyvä ottaa mukaan. Että totta kai sinne vaan sitä pistettävää rokotetta mukaan. No, tällä kaudella me ollaan hankittu melkein 1,7 miljoonaa annosta tuota rokotetta, ja me toimitetaan niitä sairaala-apteekeille ja lääkekeskuksille sopimuslääketukkukaupasta yleensä useassa erässä. Ensimmäisenä rokote toimitetaan sairaanhoitopiirien sairaala-apteekeille sekä suurimmalle sairaala-apteekeille ja lääkekeskuksille, ja sen jälkeen tämä jakelu jatkuu sitten pienemmille lääkekeskuksille. Tämä on nyt uusi järjestys, mihin ollaan menty, ja tämä jakelujärjestys muutettiin sen vuoksi, että me pyritään helpottamaan ja nopeuttamaan tätä jakelua ja sen rokottamisen aloittamista, varsinkin jos käy niin kuin viime ja sitä edellisellä kaudella, että kausi alkoi hyvin varhain. Ensimmäiseksi te tuutte saamaan Influvac-rokotteita, ne pyritään jakamaan lokakuun loppuun mennessä.
Ja jakelukierros läpi Suomen vie noin 4 viikkoa, jona aikana jaetaan yli 600 000 rokoteannosta. Ja loput suunnitellut jakelut toteutetaan sitten seuraavan 6-8 viikon aikana. Agrippan rokotteita tämänhetkisen tiedon mukaan ne saadaan marraskuussa, ja Fluence Tetra rokotteiden toimitukset alkaa lokakuussa, ja ne lähetetään muiden rokotusohjelman rokotteiden tilausten mukana. Meillä on ollut jatkuva huoli ja päänsärky näistä rokotteiden hävikeistä. Me ollaan puhuttu jopa kadonneiden annosten metsästyksestä. Viime kaudella THL jakoi 1,54 miljoonaa annosta pistettävää rokotetta, ja näistä 1,4 miljoonaa ilmoitettiin annetuiksi, ja noin kymmenesosa lähes 130 000 annosta hävitettyiksi. Mutta sitten siellä on 365 000 rokoteannosta, jos ei ole tarkkaa tietoa. Me ei tiedetä, onko niitä annettu, me ei tiedetä, onko ne hävitetty, ja se on 24% kaikista rokotteista. Tämä on aika epistilanne kyllä. Me tiedetään, että kaikki rokotustiedot ei vielä siirry rokotusrekisteriin, ja niinpä me tiedusteltiinkin terveyskeskuksen ulkopuolelta, työterveyshuollosta ja puolustusvoimien alukkailta, vastaanottokeskuksilta toimitettuja rokotteita, ja niitä ilmoitettiin yhteensä noin 65 000 annosta. Fluence Tetra-rokotuksia kirjattiin yli 17 000 annosta hävitetyksi, niistä ilmoitettiin 3800 ja kadonneeksi jäi 3000 annosta. Tämä korostaa sitä, että rokotteiden oikea kirjaaminen on tärkeää, jotta me voidaan sitten todellakin ymmärtää, että onko rokotteet toimitettu, ja siltä pohjalta sitten ymmärtää, että onko niitä annettu ja keille on annettu, jotta me voitaisiin sitten tuleville kausille tehdä ne rokotteiden hankinnat mahdollisimman hyvin tarvetta vastaaviksi niin, ettei jouduttaisi tämmöisiin turhiin hävikkitilanteisiin ainakaan. Ja tämä itse asiassa johdattaa sitten tähän niin terveisiin meidän valtakunnan rokotusrekisterin ylläpidon Susanna Jääskeläiseltä, joka korostaa tätä rokotusten kirjaamisen tärkeyttä. Siinä on haasteita, me kaikki ymmärretään se hyvin. Tämähän on kausiluontoista toimintaa ja paljon annoksia annetaan lyhyessä ajassa. Rokottajien ja rokotuspaikkojen kirjo on laaja. Rokotetaan neuvolassa ja koulu- ja opiskeluterveydenhuollossa, terveyskeskusten vastaanotolla ja vuodeosastolla, kotisairaanhoidossa, kotihoidossa, palvelutalossa, erilaisissa hoitolaitoksissa ja hoivakodeissa, joissa ei välttämättä ole samanlaisia potilasjärjestelmiä kuin sairaanhoidon puolella. Sairaaloiden vuodeosastoilla ja työterveyshuollossa, jota paljon tehdään privaattisektorilla ja yksityisessä terveydenhuollossa, työterveydenhuollossa ja erikoissairaushoidossa. Ja sitten on näitä ei-perinteisiä rokotuspaikkoja, jotka omalta osaltaan tekee tämän kirjaamisen hyvin haasteelliseksi, että olette jalkautuneet apteekkeihin ja kauppakeskuksiin ja ruokaloihin ja jumppasaleihin. Ja se on erinomaisen hyvä juttu, että saadaan se rokotuskynnys mahdollisimman alhaiseksi. Mutta sitten sen downside on se, että miten te saatte kirjattua nämä rokotteet niin, että se tieto välittyy ja että se tieto on tarkkaa ja luotettavaa. Niin siihen olisi hyvä kiinnittää huomiota tällä kaudella. Ja Susanna ohjeistaa meitä siihen, että teidän olisi hyvä tutustua siihen potilastietojärjestelmän ohjeisiin rokotusten kirjaamisesta ja tilastoinnista. Koska se tietojen tallentuminen rokotusrekisteriin, se perustuu avohilmoon. Ohjelmistotoimittajat on voineet tehdä toimipaikkakohtaisia ohjeita, jotta nuo rokotustiedot siirtyy rokotusrekisteriin. Kirjaa huolellisesti ja rakenteellisesti käytössä olevaan järjestelmään, koska sieltä rakenteesta se poimiutuu sitten oikein. Influenssarokotteen eränumero löytyy sieltä rokotepakkauksesta ja kirjaa se eränumero ihan kokonaisuudessaan alku- ja loppuosaa myöten. Ja tilastoi se käynti. Merkitse se tilastoimasi käynti toteutuneeksi, jos käytössä oleva potilastietojärjestelmä sitä edellyttää, koska muuten se tieto ei sieltä siirry. No, joitakin erityishuomioita on se, että rokotuksia ei saa kirjata esikatselutilassa. Ei avustavina merkintöinä eikä toimistotyönä. Ja tämä koskee myöskin opiskelijoita.
Ja jos teillä ei ole siellä rokotuspaikassa käytössä sähköistä potilastietojärjestelmää tai tuo järjestelmä ei mahdollista rakenteellista kirjaamista, niin silloin ne rokotustiedot on toimitettava terveyskeskukseen tallennettaviksi. Ja silloin siellä terveyskeskuksessa taas, niin teidän pitää kirjata se todellisen rokotuspäivämäärän mukaisesti ja tilastoida tuo yhteystapaus luokituksella R70 asiakirjamerkintä ilman asiakaskontaktia. Silloin tämä tieto välittyy ja tilastoituu oikein. Tuolla meidän sivustolla, ja Susanna on laittanut tuohon tuommoisen linkin, niin siellä on tämmöinen 6 minuutin YouTube-esitys ihan ja diasarja siitä, että miten nämä rokotukset kirjataan. Et jos te ette ole sitä katsonut, niin tämä on hyvä muistuke itselle ennen kuin sitten ryhdytään influenssa rokottamaan. Ja jakakaa tuota tietoa eteenpäin niille, jotka teitä tulee auttamaan sitten niissä rokotustalkoissa, kun siihen ryhdytään. Ja noihin tietoihin, teidän kirjaamiin tietoihin pohjaten, niin ne me pystytään sitten sieltä influenssa.fi-sivustolta näyttämään ihan ajantasaisesti, että miten niitä rokotteita on annettu. Me voidaan verrata niitä edellisiin kausiin, me voidaan katsoa paikkakuntakohtaisesti ja sillä tavalla me pysytään kaikki paljon paremmin ajantasalla, että mikä on rokotuskattavuus Suomessa ja teidän kunnassa tällä hetkellä. Ja niiden pohjalta me itse asiassa voidaan laskea jo sitten alustavia rokotussuojan arviointeja. Eli siihenkin tämä kirjattu tieto on hirveän tarkka. Et me tiedetään kuinka monesta on rokotettu ja sitä verrataan sitten havaittuihin influenssatapauksiin rokotetuilla ja rokottamattomilla. Sitten me ollaan värkätty näitä uusia materiaaleja. Siellä on näitä julisteita, joita te toivottavasti olette jo itsellenne tilanneet, ja sitten siellä on esitteitä suomeksi ja ruotsiksi, ja sitten siellä on tarroja ja kaikkia, te voitte näitä tilata ja myöskin sitten InDesign-versiona printata, jotta te voitte sitten käyttää niitä ja kirjoittaa sinne itse, että missä paikkakunnalla milloinkin teidän rokotustapahtumat on. Tuon linkin kautta ja mielellään otetaan sitten myöskin näistä kommenttia, että toimiiko nämä teillä käytännön työssä, mitä pitäisi mahdollisesti muuttaa tulevia kausia varten. Nämä on työvälineitä teille, teidän työtä varten. Tehtävänjakohan menee tässä viestinnässä sillä tavalla, että me tuotetaan näitä materiaaleja, me annetaan täältä apua, mutta että paikallisessa viestinnässä, niin se on teidän vastuulla, kun te itse parhaiten tiedätte, että miten teidän porukoille puhutaan, missä paikoissa teillä rokotukset järjestetään, niin te vastaatte sitten siitä. Ja jos sitten mennään niihin kysymyksiin, mitä tämä esitys mahdollisesti on teissä herättänyt. Mulla oli yksi ainoa etukäteiskysymys ja se oli tämä, että voimmeko jo aloittaa rokotukset vaikka THL neuvoo, että marraskuussa. Ja tässähän se vastaus on se, että riippuen siitä, millä sektorilla työskentelette, niin rokotukset tietysti järjestetään sen mukaisesti, miten nuo rokotteet teille saapuu. THL on vähän toppuutellut siitä, että kampanjoita ei kannata ihan lokakuun alkuun järjestää ihan siitä syystä, että me ei voida olla täysin varmoja siitä, että ollaanko me saatu kaikki nuo rokotteet kentälle teille niitä kampanjatilaisuuksia varten. Yksityisellä sektorilla rokotteet ilmeisesti on jo tällä tai ensi viikolla monessa paikassa käytössä ja toki siellä rokottaminen voidaan sitä aloittaa. Mutta sitten se toinen kysymys, joka liittyy tähän, että koska rokottaminen pitäisi alkaa, niin liittyy myöskin tuohon suojatehoon, että jos rokotteen ottaa hyvin varhain, niin voiko olla sitten varma siitä, että se suojateho kestää sinne ihan kevättalvelle asti, jolloin sitä B-virusta usein sieltä tulee ja on valitettavasti niin, että varsinkin vanhemmilla ihmisillä, että jos se rokote otetaan kauhean varhain, niin sitten tuo suojateho ei välttämättä säily sinne. Eli siinäkin mielessä niin marraskuu, että antaa sen pari viikkoa siinä ennen kuin kausi alkaa, niin se olisi ehkä sitten kuitenkin parempi vaihtoehto kuin hirveän varhain otettu rokote. Mut onko teillä muita kysymyksiä? Katson, että täältä
täältä, oletteko te Niinalle niitä laittaneet, tai jos ette vielä, niin laittakaa ihmeessä. Täällä yksi kysymys on tullut, että päivähoidon henkilöstö sekä opettajat kyselevät influenssarokotteesta vuosittain. Kuuluuko kumpikaan ryhmä ilmaisen rokotteen piiriin työnsä puolesta, vai olisiko suositeltavaa työnantajan kustantaa rokote? Yleensä kouluissa on näitä riskiryhmäläisiä henkilökunnassa ja oppilaissa, niin sillä perusteella opettajatkin tätä kysyneet. Kun nyt tuo lähipiiri harmana, niin hyvä esimerkiksi näitä ryhmiä pyrkiä ohjeistamaan oikein. Ja tämä on hyvä kysymys, ja tosiaankin on näin, että sinänsä päivähoito ja opettajat, he ei kuulu terveydenhuollon ja sosiaalihuollon työntekijöiden piiriin, he kuuluu opetustoimen alle, ja tämä tartuntatautilaki ei koske opetustoimia, eli niin muodoin niin tämä rokotussuositus ei heitä koske näillä maksuttomilla kansallisilla rokotteilla. Sen sijaan toi on hyvä tuo idea siitä, että työnantaja kannattaisi kustantaa rokote. Tästä voi keskustella, jos työnantaja on siihen halukas. Ilman muuta on selvää, että siellä on paljon lapsia päivähoidossa, jotka sairastuu influenssaan, eli on ihan järkevää, että päivähoidon ihmiset saa rokotesuojan. Ja varsinkin, jos he kuuluu lääketieteelliseen riskiryhmään, he saa sen osana kansallista rokotusohjelmaa, mutta jos he eivät kuulu lääketieteelliseen riskiryhmään, niin silloin heidän pitäisi joko itse ostaa se tai työnantajan kanssa neuvotella, että työnantaja hankkisi heille sen rokotteen. Toivottavasti se vastasi nyt riittävästi. Ja tehdään tästä usein kysytty kysymys sitten meidän sivulle, ja jos lisäkysymyksiä poikii, niin laittakaa tulemaan. Sitten täällä on toinen kysymys, että voiko Vaxikrip Tetra-rokotteetta kirjoittaa turvallisesti alle 65-vuotiaille? Kyllä voi. Tämä rokote on rekisteröity 3 ikävuodesta ylöspäin. Ja sitä voidaan hyvin antaa siitä ikäryhmästä ylöspäin kaiken ikäisille, alle 65-vuotiaille ja 65 vuotta täyttäneille. Se on, nimikin sanoo, se on Tetra, se on nelivalenttinen rokote. Kansallisessa ohjelmassa me käytetään 3-valenttista rokotetta tällä hetkellä. Se on niiden ero, mutta että muuten niiden rokotteiden koostumuksessa niin ei ole mitään oleellista eroa. No sitten tuli uusi kysymys siitä, että kenelle Agrippal ja kenelle Influvac. Ne on hyvin samanlaisia rokotteita, ne on niitä subunit-rokotteita, joissa on neuraminidaasia ja hemagglutiniinia, 3 komponenttia kaiken kaikkiaan, eli 1B ja 2A, eli H1N1 ja H3N2. Niiden välillä ei tehdä mitään eroa, että kenelle annetaan kumpaakin. Me katsotaan, että ne on hyvin samanarvoisia. Ja lähinnä tässä on kysymys siitä, että me ollaan haluttu varautua terveydenhuollon ammattilaisten rokottamiseen, että se rokotuskattavuus heidän keskuudessaan lisääntyisi tällä tulevalla kaudella. Ja niistä saatavilla olevista rokotteista, niin sitten nämä Influvac ja Agrippal niin ovat ne, joita me saatiin varmistettua kansalliseen ohjelmaan. Ja sitten täällä on kysymys siitä, että voiko aikuinen, jolla on heikentynyt vastustuskyky, ottaa 2 rokotetta? Onko siitä hyötyä suojan kannalta? Onko siitä haittaa? Vai riittääkö 1 rokote? Tämä on hyvä kysymys, ja itse asiassa nyt jos me mietitään miten muualla maailmassa niin influenssarokotusten tai minkälaisia influenssarokotteita on kuhunkin kansalliseen rokotusohjelmaan hankittu, niin Yhdysvalloista tiedetään, että he suosittelee 65 vuotta täyttäneille niin sanottua korkea-annoksista rokotetta. Ja silloin jos ajatellaan näin, että
että jos on heikentynyt vastustuskyky ja ottaisi 2 annosta rokotetta, niin se tavallaan ajaisi sen korkea-annoksisen rokotteen asian. Tätä me emme ole Suomessa tutkineet ja tämä ei ole mikään virallinen suositus, jonka vuoksi niin sitä en lähtisi tässä yhteydessä suosittelemaan, mutta toivon, että tulevaisuudessa niin me saataisiin Suomen ja Euroopan markkinoille näitä korkea-annoksisia rokotteita, koska niiden teho influenssan estämisessä ikäihmisillä on selvästi osoitettu, kuten myöskin tämmöisillä, joilla on heikentynyt vastustuskyky. Ja haittaa, mitä siitä voisi olla, niin lisääntyneet paikallisreaktiot, mutta että ei sen kummempaa vakavaa haittaepäilyä näistä. Tällä hetkellä siis summa summarum, niin 65 vuotta täyttäneille me suositellaan 1 rokoteannosta Influvaccia tai Agrippalia, tai jos haluaa itse rokotteen ostaa yksityisellä sektorilla, niin silloin myöskin Vaxikrip Tetra on mahdollinen. No sitten täällä on vielä yksi. Rokotuksen jälkeen tosi vahva flunssa, monen päivän kuume ja seuraamuksena nielurisatulehdus. Mistä johtuu, vaikka rokotus oli kunnossa? Tämä on hyvä kysymys ja ihmisellähän on usein ajatus siitä, että jos jotain tapahtuu ennen toista tapahtumaa, että siinä on syy-seuraus-yhteys. Tässä ajattelen, että tässä on ajallinen yhteys. Todennäköisesti tämä ihminen, joka sai rokotuksen, niin hänellä oli itämässä joku virus tai bakteeri, joka tuon nielurisatulehduksen aiheutti. Ja että hän itse ajallisesti nyt sitten tekee tämän linkin ja ajattelee, että siinä on syy-seuraussuhde, jotta me tiedettäisiin, että aiheuttiko se rokotus tämmöisen nielurisatulehduksen, niin silloin meidän pitäisi verrata, että kuinka paljon tämmöisiä tapahtumia oli rokottamattomilla suhteessa rokotettuihin ja oliko rokotetuilla enemmän tämmöistä nielurisatulehdusta ja tämmöisten yksittäisten epäilyjen todistusarvo tästä syy-seuraussuhteesta, se on lähestulkoon olematon. Ja tästä mistä johtuu, vaikka rokotus oli kunnossa, niin sanoisin, että todennäköisesti johtuu siitä, että tämä ihminen, hänellä oli jo itämässä tuo nielurisatulehdus, ja se nyt sitten vaan sattui tulemaan sen rokottamisen jälkeen. No sitten täällä vielä olette kysyneet, että miksi aiemmin ei suositellut influenssarokotusta raskaana oleville? Taas hyvä kysymys. Me varmaan Suomessa herättiin raskaana olevien influenssarokottamiseen sen pandemian myötä. Silloin kun mietittiin, ketkä on niitä riskiryhmiä, mitä se näyttö on siitä, että kuinka paljon raskaana olevat sairastuu influenssaan ja kuinka paljon heidän lapsensa sit sairastuu influenssaan, niin siinä yhteydessä sitten kerättiin sitä tietoa maailmalla tehdyistä tutkimuksista, jossa voidaan osoittaa, että varsinkin raskauden viimeisellä kolmanneksella niin influenssa on raskaana olevalle vakavampi tauti kuin samanikäiselle hedelmällisessä iässä olevalle naiselle. Ja tästä sitten pandemia kauden jälkeen niin tehtiin se johtopäätelmä, että kyllä meidän tämä kansainvälinen näyttö on otettava vakavasti ja lisättiin sitten raskaana olevat sinne suositusten listalle. Yhtä hyvin voisi sitten kysyä, että miksi me ei suositella influenssarokotusta kaikille pienille lapsille. Ja tämäkin on työ, mikä on jo 2000-luvulla osoitettu THL yhdessä Turun yliopiston kanssa, niin teki tutkimuksen, jossa katsottiin, että minkälainen hyöty olisi siitä, että rokotettaisiin kaikki lapset. Ja itse asiassa niin nähtiin, että se oli hyvinkin terveydenhuollon kustannuksia säästävä. Ja silloin oli tarkoitus, että tätä lasten rokotussuositusta hilattaisiin ylemmäs sinne ihan 13 tai jopa 15 vuoteen asti, mutta että sitten tuli pandemia, kaikki kiireet ja sen jälkeen influenssarokottaminen ei ollut kauhean hyvässä huudossa, niin kuin me kaikki muistetaan, mutta tällä hetkellä THL:ssä
on kausi-influenssan rokottamisen strateginen työryhmä, joka pohtii Pekka Honkasen johdolla, oululainen yleislääketieteen professori, niin hänen johdollaan sitä, että miten Suomen pitäisi kausi-influenssan rokotusstrategiansa muuttaa. Ja tämä työryhmä jättää mietintönsä nyt vuoden lopulla, että sen jälkeen varmasti näitä rokotussuosituksia tullaan uudestaan tarkastelemaan ja sinne toivottavasti saadaan lisää ryhmiä. Mä itse tuosta lähipiiristä niin olen erityisen huolissani, että lähipiiri tarvitsisi rokotteensa, mutta että tällä hetkellä meidän asetus ei anna siinä myöden. No sitten täällä on kysymys vielä fluenssatetrasta. 2-vuotias saanut fluenssatetran ja seuraavana vuonna 3-vuotiaan riskiryhmäläinen. Pitääkö pistettävä rokote antaa 2 kertaa? Ja tuohon toivottavasti vastasin jo siellä alussa. Siellähän sanotaan, että jos on saanut fluenssatetran aikaisemmin, niin silloin 1 annos riittää. Ja silloin hän ottaa tuon pistettävän 1 annoksen. Toki jos hän haluaa jatkaa sillä nenäsumuten rokotteella, niin hän voi yksityissektorilla sen käydä hakemassa, mutta että tällä hetkellä kansallisessa ohjelmassa me suositellaan tätä nenäsumutetta vaan 2-vuotiaille. No, nyt tuolla tulee paljon kysymyksiä vielä. Katsotaan, onko mitään muita kysymyksiä sieltä tulee. Täällä on 5 kysymystä vielä. Saako työterveyshuolto kunnan oma tai yksityinen tilata riskiryhmiä varten maksuttomia influenssarokotteita, jos rokottavat riskiryhmiä, kuten hoitoalan työntekijöitä tai yksityisessä yrityksessä työtä tekeviä, esimerkiksi astmaatikkoja? Työterveyshuollon käynti maksaa työnantajalle, vaikka rokotus ei maksaisikaan. Tässä niin kuin sanoin tuolla aikaisemmin, niin se, katsotaanpas mennäänkö taaksepäin, niin se vastaus löytyy täältä. Eli rokotusten järjestämisestä kysyttyä, siis kunnat voi tehdä yhteistyötä yksityisen palvelutarjoajan kanssa, mutta tuo rokotusohjelman mukainen rokotus, niin sen on oltava maksuton. Eli siitä rokotteesta, siitä vastaanottokäynnistä, siitä kirjaamisesta ja tiedonsiirrosta, siitä ei saa periä maksua työnantajalta, maksua siltä rokotettavalta itseltään. Tämä on se sääntö. Eli vastaus lienee aika yksi suuntainen. No sitten on kysymys siitä, että miten on järkevintä toteuttaa asumispalveluyksiköissä, vanhainkodeissa, kotihoidossa olevien rokottaminen, eli miten sosiaalipuolen rokottaminen toteutetaan. Ja tähän mä arvelen, että teiltä kentän toimijoilta niin löytyy ne parhaimmat ratkaisut. Te tunnette parhaiten sen, että mikä teillä toimii ja miten sitten miten parhaiten jalkaudutte näihin paikkoihin. THL:n toive on se, että kaikki ne, jotka on näihin rokotuksiin oikeutettuja, sais ne riippumatta siitä, ollaanko vastaanottokeskuksessa tai palvelukodissa tai jossain sosiaalipuolen hoitolaitoksessa, kehitysvammalaitoksessa. Eli madalletaan sitä kynnystä, jalkaudutaan, jos se on se paras tapa saada ihmiset rokotettua. Mutta te itse todennäköisesti niin tiedätte, että miten tämä parhaiten työpareina tai muutoin onnistuu. Meidän toive sitten tietysti on se, että ne kirjaukset hoidetaan sillä tavalla, että ne kirjaukset näkyy myöskin täällä avohilmoon, jotta me saadaan ne valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. No sitten on kysymys siitä, että ulkopaikkakuntalaisten, jos on riskiryhmään kuuluva rokottaminen terveyskeskuksessa, toivoisimme, että THL selvittää STM:n tai Kuntaliiton kannan ohjeeksi kunnallisille rokottajille. Menettelytapaa ei voi kunta yksin päättää. Kuntien tulee tietää, saako känneiltä laskuttaa kotikuntaa vai ei.
vai tuleeko ulkopaikkakuntalainen ohjata omalle paikkakunnalleen. Asia vaikuttaa rokotuskattavuuteen ja näinhän se juuri on, että jos me korotetaan kynnystä, ihmistä pallotellaan hoitopaikasta toiseen saamaan sitä rokotetta, niin silloin on suuri todennäköisyys sille, että se rokotus jää ottamatta. Ja otetaan tämä työn alle ja tehdään tästä sellainen ohje, jonka kanssa pystytään elämään. Just nyt en osaa siihen vastata riittävän tyhjentävästi. No sitten täällä on kommentti, että kertaus tilaustoinnista on paikallaan. Terveyskeskuksissa muun muassa ihmetellään, miten saatte kattavuustiedot, kun sairaanhoitopiiri rokottaa itse työntekijöitään, eikä tietoa kirjata avohilmatilastoinnin edellyttämällä tavalla. Ja tämä juuri on se meidän murheenkryyni ja ongelma, että jos se annettu rokote, niin sitä ei tilastoida niin, että se on semmoisessa potilastietojärjestelmässä, josta se sitten tulee avohilmoon, niin silloinhan meidän rokotuskattavuusluvut on auttamatta aliarvioita siitä, mitä ne todelliset luvut on. Ja silloin myöskin auttamatta meille tulee tilanne, jossa meidän rokotteen tehoarvioinnit on myöskin aliarvioita siitä, mitä se rokotteen teho parhaimmillaan on. Eli tämä nimenomaan niin on asia, mikä pitäisi saada relaan tässä kaikessa muussa tiimellyksessä. No, sitten täällä on viides kysymys. Rokotusosaaminen ja influenssarokotukset, mahdollisimman helppo saatavuus muiden käyntien yhteydessä. Mitä ohjaatte osaamisvaatimuksista? Mä en ihan tarkkaan ymmärrä, että mitä tällä tarkoitetaan, mutta ymmärtäisin tämän kysymyksen sillä tavalla, että vältettäisiin semmoisia ylimääräisiä käyntejä, että jos on mahdollista muun terveydenhuollon käynnin yhteydessä antaa se influenssarokote, niin annetaan se, mutta toki pitää olla varma siitä, että se, joka sen rokotteen antaa, niin hänellä on rokotuslupa, että hän ymmärtää, mitä siihen rokottamiseen liittyy, että hän osaa hoitaa tämmöisen vakavan allergisen reaktion ja että hän osaa myöskin kirjata sen rokotuksen. Ja näähän on kaikki asioita, mitä siinä rokotusosaamisessa käydään läpi, eli tämmöisen ihmisen pitäisi osata ja nämä rokotusasiat, ja hänellä pitäisi olla siitä rokottamisesta vastaavan lääkärin hyväksyntä sille toiminnalle. No katsotaan, onko täällä vielä tullut kysymyksiä. 6 kysymystä tullut. Te olette hyvin aktiivisia täällä. Kysytään uudesta tartuntatautilaista. Sote-alan työntekijät, kuuluuko rokotettavat siis riskiryhmään, eli pistetään THL:n toimittava influenssarokote, vai työnantaja velvollinen korvaamaan rokotteen, esimerkiksi yksityinen työterveyshuolto, eli rokotteet tilataan eri kautta kuin THL:n rokotteet. Sote-alan työntekijät kaikki kuuluu tähän maksuttomaan influenssarokottamisen piiriin, ja sitten se on kunnan ja työterveyshuollon keskeinen asia, että miten tämä rokottaminen käytännössä järjestyy sillä tavalla, että tämä rokotusten järjestämisestä säädelty maksuttomuus toteutuu. Ja sitten toinen kysymys, eli voisiko esityksessä painottaa myös hoitohenkilökunnan käsihygienian merkitystä influenssakaudella rokotusten lisäksi? Joo, varmaan voisi. Siis kaikki tämä, mikä liittyy siihen, että miten ylipäänsä hygieniatoimenpiteet influenssan leviämiseksi on hyviä olla olemassa, niin olen pahoillani, jos en ole tässä sitä tuonut esille. Me puhuttiin influenssasta rokottamisen näkökulmasta tällä hetkellä ja sen vuoksi olen panostanut siihen, mutta et ilman muuta käsien peseminen tai sitten käsivarteen yskiminen tai se, että kun niistää, niin laittaa sen nenäliinan pois saman tien eikä tänne käsivarteen. Nämä kaikki kuuluu ilman muuta terveydenhuollon ja sosiaalihuollon ammattilaiselle osata influenssakaudella ja sen ulkopuolellakin, mutta
laitetaan se tähän osaksi, jos tuntuu siltä, että semmoistakin muistutusta kaivattaisiin. No sitten on kysymys siitä, että onko Vaxigrip Tetra parempi valinta kuin Influvac, jos rokotteen hankkii itse, eli ei kuulu ilmaisen rokotuksen piiriin. Ja tämä on tärkeä kysymys ymmärtää, että miltä Influvac suojaa ja miltä Vaxigrip Tetra suojaa. Se niiden välinen ero on siinä, että Vaxigrip Tetrassa on kaksi influenssa B-viruskomponenttia. Sen sijaan Influvacissa on siis kolme komponenttia ja vain yksi B. Nyt siitä, että onko toinen parempi kuin toinen, niin riippuu täysin siitä, että minkälainen influenssaepidemia meille tulee. Jos sieltä tulee nyt B, Victoria-tyypin B pelkästään, niin silloin näillä kahdella rokotteella ei ole eroa. Mutta jos sieltä tulee Victorian lisäksi myöskin Yamagata-tyyppinen B, niin silloin on ilman muuta selvää, että sellainen rokote, jossa on suojaa myöskin sitä Yamagataa vastaan, niin on niin sanotusti parempi rokote. Eli jos teillä on nyt vaihtoehto itsellänne, niin silloin ei ole minusta yhtään huono valinta, että valitsee sen nelivalenttisen. Mutta me emme tiedä, minkälainen epidemia meillä tulee olemaan, että ne voi varsin hyvin olla aivan samanarvoisia. Tämä on taas tarvittaessa se kristallipallo, jotta me tiedettäisiin. No sitten kysymys, milloin rokote on paras pistää? Ymmärsinkö oikein, että vasta marraskuun alusta alkaen? Ja näin suosittelisin, että aloitetaan ne pistämiset vasta siellä marraskuussa, mutta tietysti tässä on poikkeuksia. Eli jos ihminen lähtee matkalle, niin kuin muistatte, influenssahan on matkailijan yleisin rokotuksella estettävä tauti, niin silloin tietysti voidaan joutua tilanteeseen, että lähdetään Yhdysvaltoihin tai lähdetään jonnekin, jossa jo tiedetään, että influenssa jyllää, niin silloin voi tulla tilanne, jossa matkailija haluaisikin sen rokotteen jo syyskuun lopussa tai lokakuun alussa, ja tokihan näin voidaan yksittäistilanteissa tehdä, että ei tämä ole mikään tämmöinen niin kuin Jumalan sana, että aloitatte vasta marraskuun puolesvälissä. Se syy, minkä vuoksi me täältä norsunluutornista niin sanotaan, että aloittakaa vasta marraskuussa, on se, että silloin me voidaan olla varmoja, että te olette saaneet ne rokotteet, mitä Viivi Isoniemellä täällä tuon Tamron porukoiden kanssa niin lähettää teille, ettei kävisi sitten niin, että teillä on kampanjat siellä käynnissä ja sitten teillä ei olekaan rokotteita. Tämä on se syy, mutta se toinen syy on kyllä myöskin sit se, että sen rokotteen teho niin vähenee, mitä kauemmas siitä rokotusajankohdasta mennään. Tämä on vähän niin kuin punnitsemista, että mikä tässä on tärkeämpää. Ja ne tilanteet vaihtelee yksilöstä toiseen. No, mikä on sitten oletusennuste influenssarokotuksen suojateholle tänä vuonna? Mikä se oli viime vuonna? Otetaanpas tuolta ne tehoestimaatit tuolta aikaisemmasta slaidista. Tuolta, katsotaanpas mistä se löytyy, onko se tämän jälkeen. Tuolta tulee tästä. Eli jos me nyt katsotaan viime kaudella, miten tilanne oli pienten lasten kohdalla, niin näette, että siellä suojateho, joka saattaa olla jonkin verran aliarvio johtuen just noista merkinnöistä ja varsinkin siitä, että kaikkea influenssaa ei laboratoriolla varmisteta. Tuossa vasemmalla on se laboratoriovarmistetun influenssarokotteen teho näillä pienillä, niin se oli noin 40, niin estettiin. Edellisillä kausilla se oli noin 50. Ja sitten jos me katsotaan tosiaan tämä näiden ikäihmisten kohdalla, näette, että viime kaudella, kun oli se H3N2, niin silloin toi suojateho jäi semmoiseen 20%, ja sehän on vähemmän kuin mitä toivottaisiin. Toivottaisiin, että oltaisiin tuolla 50 ja senkin tuolla puolen, mutta tämä nyt sitten taas riippuu siitä, että mikä virus meille tulee.
Jos sieltä tulee toi Australiassa jyllännyt H3N2, niin silloin me voidaan vanhusten kohdalla olla takaisin tämmöisessä samanlaisessa suboptimaalisen tehon tilanteessa. Mutta jos sieltä valtaviruksena tulee H1N1, niin silloin me ollaan varmaan tilanteessa, missä se suojateho on kaksinkertainen. Mikä sieltä tulee, me emme vielä tiedä. Mutta nämä skenaariot meillä on, ja kuten sanoin, niin rokotus on kuitenkin paras mahdollinen suoja taudilta välttymiseen, että rokottakaamme. Ja tietysti odotamme, mitä sieltä tulee. Jos sieltä tulee H3N2, niin silloin se tarkoittaa sitä, että varsinkin ikäihmiset on suuressa riskissä, ja silloin tämä tarkoittaa sitä, että ehkä herkemmin niin sitten näitä viruslääkkeitä tulee heidän kohdallaan käyttää, huolimatta siitä, että he olisivat rokotettuja. No sitten on vielä kysymys, että onko tietoa Ruotsin kirjaamattomista hävinneistä rokotemääristä? Voitko jatkaa työskentelyä keskoloissa, jos on anafylaktisesti allerginen influenssarokotteelle? Nyt Ruotsin kirjaamattomista hävinneistä rokotusmääristä, niistä mulla ei valitettavasti ole tietoa, mutta toki voimme kysyä Ruotsin viranomaisilta ja infektiolääkäreiltä, että miten siellä on. Mutta heillähän on tilanne jonkin verran toinen, että he ei ole esimerkiksi suositellut kaikkia pikkulapsia rokotettavaksi, vaan riskiryhmään kuuluvia. Ja voiko jatkaa työskentelyä keskoloissa, jos on anafylaktisesti allerginen influenssarokotteelle? Tämä on asia, jota täytyy sitten työnantajan kanssa neuvotella. Ja näistä asioista tulee sitten ensi viikolla enemmän, kun Tehyn kanssa tätä problematiikkaa käydään läpi. Lakihan sallii, että erityisissä tapauksissa voidaan myöskin henkilöitä, joilla ei ole rokotussuojaa, niin työnantaja käyttää näissä toimipisteissä, että varmaankin vastaus on kyllä, mutta minkälaisiin reunaehdoin, niin niitä kaikkia reunaehtoja meillä ei ole vielä tiedossa, että ne on edelleenkin neuvottelujen alaisia. No, onko vielä täällä? Meillä on vielä 9 minuuttia aikaa tässä webinaarissa ja 2 lisäkysymystä on tullut. Eli miksi maksuttoman rokotuksen kohderyhmä sitten on listallanne, jos sille ei saa antaa rokotusta? Miten ajattelette, että käytännössä voimme tiedottaa asiasta? Ja tämä on meille yhteinen ongelma. Mä jätin sen sinne listalle sen vuoksi, että jos on niin, että meidän hävikki influenssakaudella todellakin on se 24% kaikista rokotteista, niin eihän se ole järkevää, että me heitetään ne roskiin, vaan sen vuoksi, että toi lähipiiri ei ole siellä asetuksessa. Mutta jos on niin, että iso osa siitä hävikistä todellisuudessa onkin annettuja rokotteita, että se meidän hävikki on hirveän paljon pienempi, niin me ei voida joutua sellaiseen, tai me ei saada joutua sellaiseen tilanteeseen, jossa sitten ne, jotka on asetuksen mukaan tähän kohderyhmään kuuluvia, sit ei saisi omaa maksutonta rokotetta, vaan sen vuoksi, että se on annettu jollekin lähipiiriin kuuluvalle. Että olen samaa mieltä kysyjän kanssa, että tämä on hankala tilanne, mutta mä näytän sen teille sen vuoksi, että se on se tilanne, missä me tällä hetkellä ollaan. Et me oltiin mielestämme luovia ja järkeviä, kun me päästiin siitä hävikistä, isosta hävikistä eroon sallimalla lähipiirin rokottaminen. Sitä kautta saatiin niin kuin rokotusmyönteisyys ja rokotuskattavuus korkeammaksi ja suojatehoa varsinkin näille haavoittuville. Mutta että meidän tämänhetkinen hankinta, mihin me ollaan saatu lupa, kuinka monella miljoonalla niitä influenssarokotteita voidaan hankkia, niin se on toi, mikä meillä tällä hetkellä on. Ja sen kanssa meidän pitää tällä kaudella elää mahdollisimman hyvin lakia noudattaen, mutta myöskin tervettä järkeä noudattaen. Ja miten käytännössä voimme tiedottaa asiasta? Mä toivon, että meillä on antaa teille tämmöisiä sanoja, jotka tämän asian välittää. Viime kaudellahan meillä oli tämä sama ongelma, ja silloin meidän neuvo oli, että ketään sellaista ihmistä, joka tulee terveysasemalle hakemaan sitä influenssarokotetta varsinkin pitkien taipaleiden päältä, niin ei pidä käännyttää takaisin. Että se on ihan väärä viesti.
Mutta että se, että me aktiivisesti kutsuttaisiin kaikkia lähipiiriin kuuluvia terveysasemalle tai neuvolaan hakemaan sitä rokotetta, niin sellaiseen meidän ei tällä hetkellä pidä ryhtyä. Me voidaan kehottaa heitä hakemaan niitä yksityispuolelta tai me voidaan kirjoittaa heille reseptejä, joilla he sitten hakee itsellensä sen rokotteen ja tulee rokotettavaksi. Sitten täällä on vielä yksi kysymys. Sisaruksille lääkäri suositteli nimenomaan nenäsumut, että lapselle sairauksien vuoksi saako antaa, vaikka ei ole 2-vuotias. Lääkäri oli tarvittaessa luvannut kirjoittaa reseptin. No, siis nyt tässä ei käy ilmi se, että oliko tämä lapsi alle 2-vuotias vai yli 2-vuotias. Nenäsumuten rokote, sillä on myyntilupa 2 vuodesta 17 ikävuoteen Suomessa. Yhdysvalloissahan sillä on myyntilupa 2 vuodesta 49 ikävuoteen, että maat vähän vaihtelee, miten lääkeviranomainen on siihen suhtautunut. Ilman muuta, jos lapsi on yli 2-vuotias, niin hänelle ilman muuta tuo resepti voidaan kirjoittaa, mutta jos lapsi on alle 2-vuotias ja siitä huolimatta lääkäri kirjoittaa hänelle resepti, niin silloinhan lääkäri toimii vastoin myyntilupaa. Näin tietysti joskus lääkäri voi tehdä, mutta silloinhan hän tietysti tekee sen niin kuin myyntiluvan vastaisesti ja se pitää sitten reseptillä merkitä SIG-merkinnällä ja silloin hän tietysti ottaa täyden vastuun siitä, mitä hän tekee, mutta me emme sellaiseen suosittele menevän, vaan me suositellaan, että sen myyntiluvan mukaisesti, eli 2 ikävuodesta ylöspäin 17 ikävuoteen asti, niin nenäsumuten rokotetta voi reseptillä kirjoittaa ja sen voi lapselle antaa. Vieläkös täällä on kysymyksiä? Niina sanoo, että enää kysymyksiä ei tule, mutta että täällä on eräskin anoppi ja mummokavereiden kanssa katsonut tätä webinaaria. Ja se on tietysti se, mitä me toivotaan, että tämä tieto terveydenhuollon ammattilaisilta myöskin välittyisi kansalaisille, että tämä tieto olisi yhteistä ja että me yhdessä tsempattaisiin influenssaa vastaan, että me yhdessä otettaisiin vastuuta, että kukaan ei joutuisi sairastamaan influenssaa, kun meillä on riittävän hyvä, riittävän turvallinen rokote käytössä. Et jos enempiä kysymyksiä ei ole, niin päätän tähän ja toivotan teille hyvää syksyä ja hyvää tulevaa mahdollisimman vähän influenssaa sisältävää syyskautta. Kiitos.